Tervetuloa tämän päivän avaushartaustilaisuuteen. Ja kuten tuossa ilmeni, niin olen Tapio Tuomi Lähienergialiitosta. Tämä paneelikeskustelu liittyy tällaiseen FRE-hankkeeseen, jonka tarkoituksena on tunnistaa tämän energiamurroksen tarvitsemia näitä osaamismuutoksia, jotta me saadaan niin kuin täydennyskoulutuksella lisää resursseja. Ja tässä mun keskustelemassa on nämä herrat tässä, Antti, Mats ja Ville. He esittelee itsensä tuossa saman tien. Ja me voitaisiin oikeastaan aloittaa tässä, että Antti, esittelepä itsesi ja kerro jotain ajatuksia tähän aiheeseen liittyen. Ole hyvä. Joo, kiitos Tapio. Mahtavaa olla täällä näin. Mä oon ollut 25 vuotta energia-alalla ja täytyy tunnustaa, että tämä on ensimmäinen kerta, kun mä oon energiamessuilla ja nyt kaduttaa kyllä tosi paljon. Täällä on todella kiinnostavia näyttelijäasettajia ja kiinnostavia puheenvuoroja on kuullut. Viimeiset 12 vuotta niin mä oon ollut energiakoulutusalalla Metropoli-ammattikorkeakoulussa, eli kouluttanut energia-ala-insinöörejä ja ympäristötekniikan insinöörejä. Ja tämä on niin kuin aika intohimo mulle, että mä saisin tarpeeksi osaajia alalle, että saataisiin energia-ympäristöasiat kuntoon. Kiitos. Ja Mats seuraavaksi. Joo, Mats Lindholm Novian ammattikorkeakoulusta. Ja taustalta niin vastaan rakennusmestari- ja insinöörikoulutuksista nyt jo yli 10 vuotta, mutta ennen sitä myös taustaa itse asiassa Fortumista, rakennusalan diplomi-insinööri omakoulutukseni. Nämä varsinkin energiakysymykset on tullut rakentamiseenkin hyvin tiiviisti mukaan. Sanoisin sieltä ehkä vuonna 2010, kun julkaistiin tämä ERA 2017 tiekartta, miten Suomin piti kehittyä 2010-luvulla. Ja siellä oli tosi hyviä monia jyviä mukana, jotka on lähtenyt kasvaamaan nyt sitten ihan viime vuosina energian tehokkuuteen rakentamisessa muun muassa, jossa on ihan ilmeisesti tarvetta jatkokoulutukselle, koulutuksille ja niin poispäin. Eli sitä ollaan tekemässä rannikkoseuduilla. All right, sitten varmaan mun vuoro, eli terve vaan panelistit ja yleisö. Olen Ville Reinikainen Granlundilta ja Antti sanoi tuossa, että on 25 vuotta toiminut energia-alalla ja intohimoa koulutukseen, niin mä voin sanoa, että mä oon 15 vuotta toiminut kiinteistörakennusalalla energia-asioiden parissa ja vetänyt meillä energialiiketoimintaa monta vuotta. Ja mulla on yhtä lailla vahvaa intohimoa saada tälle alalle niin kuin enemmän osaajia, ja koska haasteet kasvaa ja tämä on niin kuin tulevaisuuden ala, jos ajatellaan ylipäätään energiaa, talotekniikkaa, uusia energiaratkaisuja, niin siellä jos jossain on niin kuin mahdollisuuksia niin kuin nuorille kyvyille, niin on tosi magia olla tänään keskustelemassa tästä aiheesta ja ehdottomasti haluan olla itse kantamassa korteni kekoon siihen, että ala saa näkyvyyttä ja sitä kautta pystytään yhdessä ratkaisemaan näitä energiamurroksen haasteita. Kiitos. Ja nyt ensimmäisenä asiana, lähdetään niin kuin aika ajankohtaisesta jutusta, on se, että nyt kun tässä on ollut tämä energiahinnat on noussut viimeisen vuoden aikana ja sitten meille on tullut tästä energiakriisiä ja sehän on hirveän paljon kasvattanut kysyntää tämän lähienergia-alan yrityksissä ja siellä yksi asia, mikä on niin kuin ollut vähän niin kuin hidasteena, on ollut tämä osaajapula, että tavallaan käsistä ja suunnittelijoista on ollut pulaa. Ja tämä nythän tämä energiamurros, onko tämä vaan kiihtynyt tämän Venäjän hyökkäyssodan jälkeen, niin mikä on teidän mielestänne, että onko se näin, että tämä hankehan hakee sitä, että täydennyskoulutus on se tapa niin kuin tavallaan mahdollisimman nopeasti reagoida tähän osaajapulaan, niin että onko se oikein vai pitääkö tässä sitten niin kuin sen lisäksi tai sen sijaan enemmänkin tähän niin kuin tutkintokoulutukseen panostaa, niin aloitetaan nyt ensiksi Antilta, että mitä Antti sanoo siihen? No mulla on tietysti vähän etulyöntiasema tässä, kun mä oon toiminut molemmilla aloilla, että mä oon täydennyskoulutuksessa että tutkintokoulutuksessa toiminut. Tutkintokoulutushan on sellaista niin kuin pitkän aikavälin aika suht hidasta, että siellä ollaan paikan päällä vuosia, että sitä tarvitaan ehdottomasti, pitää tuolle katse tulevaisuuteen ja ne opetussuunnitelmat muokata
tulevaisuus silmissä, mutta sen lisäksi me tarvitaan ehdottomasti niin kuin sellaista täydennyskoulutusta, mitä ihmiset, jotka on työelämässä, pystyy niin kuin osaamistansa täydentämään. Ja mun mielestä me tarvitaan myös muuntokoulutusta, me tarvitaan sellaisia ihmisiä, jotka ei välttämättä tällä hetkellä ole energia-alalla, niin muuntokouluttaa sillä tavalla, että he osaa sen aiemman osaamisensa hyödyntää sitten näissä tässä energiamurroksen palvelemisessa. Kiitos. Joo, sanoisin kyllä samalla tavalla tässäkin, että ei ole joko tai kysymys, vaan se on sekä että kysymys itse asiassa. Eli ne tutkintokoulutukset, niin jotta olisi tarpeeksi leveitä harteita antaa näitä muuntokoulutuksia ja jatkokoulutuksia, niin siellä kyllä pitää olla se tutkintokoulutus siellä pohjalla kans sillä organisaatiolla, joka antaa näitä jatkokoulutuksia. Ja senkin takia mä nostin tietoisesti nimenomaan tämän ERA 17 ohjelman, joka on jo yli 10 vuotta vanha, joka antoi niin kun osviittaa, mihin suuntaan lähdetään. Lähinnä ehkä pikkasen hämmästynyt itse siihen, että ei ole nopeammin edetty sitä tiekarttaa, mikä silloin jo 2010 annettiin. Mutta selkeästi siis meilläkin laajennettu myös tutkintotodistuksia sen pohjaksi, jotta pystyy sitten antamaan näitä jatko- ja muuntokoulutuksia. Meillä esimerkiksi lähtenyt käyntiin talotekniikan uusi insinöörikoulutus vajaa pari vuotta sitten, ja sen pohjalta myös annettu muuntokoulutuksia niin, että nimenomaan rakennusinsinöörit voi muuntokouluttautua myös talotekniikkapuolelle, eli että saa tuplat pätevyydet sekä rakennesuunnittelusta että sitten LVI-suunnittelusta. Ja tämä tuli meilläkin ihan selkeästi siitä, että me todettiin, että markkinoilta nuorisoa ei saa niin nopeasti koulutettua LVI-insinööriksi, että sieltä saisi riittävästi tähän työvoimapulaan, mikä nyt on eritoten talotekniikkapuolella. Että siinä nähtiin, että näitä markkinarakoja löytyy siitä, että levennetään esimerkiksi rakennusinsinöörien osaamista myös sinne talotekniikkapuolelle riittävillä laajuuksilla lähtien, mitä lainsäädäntö ja FISEN pätevyydet sanoo opintopisteistä. Ja tässä on ehkä selkeästi nimenomaan sekin, että se maankäyttö- ja rakennuslaki niin puhuu tutkinnoista ja sitten toisaalta riittävän laajuisista osioista, esimerkiksi talotekniikkaa, jotta saa nämä pätevyydet. Et se on ehkä lähinnä se lainsäädäntö, joka johtaa siihen, että ei pelkästään lyhytkursseilla selvitä, vaan siellä pitää myös olla näitä suurempia laajuuksia opintopisteissä laskettavia. Olet, kiitos. Ville. Joo, helppo yhtyä edellisiin, erityisesti siinä, että kysymys on niin kuin sekä että, ja pitää olla niin kuin monipuolisia mahdollisuuksia niin kuin tavallaan käydä koko tutkinto tai sitten niin kuin muutokouluttaa itseensä niin kuin näihin energiamurroksen haasteisiin. Ja tässä on meillekin yrityksessä hyvä esimerkki, yksi henkilö, joka on ehkä yksi parhaita lämpöpumppuosaajia meidän firmassa, niin hän on taustaltaan elektroniikka-insinööri ja myöhemmin sit muuntokouluttautunut sit talotekniikka-alalle ja työn kautta oppinut. Ja se, mikä niinku mun mielestä erityisesti liittyy myös niinku talotekniikkaan laajasti ja siihen niinku osaamiseen, eli se, että et vaikka olisi käynyt tavallaan LVI-insinööriksi aikaisemmin opiskellut ja tehnyt LVI-suunnittelijan töitä, niin nämä energiamurroksen haasteet on monesti tämmöisiä tavallaan niin kuin kokonaisuuksien niin kuin tarkastelua ja ratkaisemista ja systeemitason niin kuin tavallaan ratkaisujen miettimistä niin, että miten eri järjestelmät pelaa tehokkaasti yhteen, miten me ajetaan niitä optimaalisesti niin tavallaan, jos me ajatellaan kiinteistöä, sen, että miten me ajetaan optimaalisesti yhtä kiinteistöä ja miten sitä kiinteistöä ajetaan vasten energiamarkkinoita. Eli se tuo aivan uudenlaisia tavallaan osaamisvaatimuksia sitten myös ihan niin kuin ajatellen LVI-insinöörille, LVI-asentajille, sähkösuunnittelijalle, sähköinsinöörille, sähköasentajalle, jotta me saadaan ne systeemit toimimaan. Et myös tämän tyyppistä muuntokoulutusta tarvitaan, että alalla jo toimivat osaa niin kuin vastata siihen haasteeseen. Sen lisäksi me tarvitaan alalle uusia tekijöitä ja kautta linjan niin kuin lähtien ihan sieltä niin kuin korkeakoulu tai niin kummasta päästä nyt lähdetäänkään, asentajasta korkeakouluun, korkeakoulusta asentajaan, niin nämä samat kysymykset on siellä läsnä kaikilla tasoilla. Joku tässä hankkeessa on niin kuin lähtökohtana on se, että tässä haetaan niin kuin sieltä ihan suunnitteluosaamisesta sinne ihan käyttöön ja ylläpitoon sitten niin kuin sitä osaamista ja niitä tehtäviä, niin nyt me puhuttiin vähän siitä perus- vai täydennyskoulutus, niin näissä tutkintokoulutuksissa on se hieno juttu, että sä saat jonkun insinöörin tai diplomi-insinöörin
niin kuin todistuksen, joka tavallaan kaikki tietää, mitä se tarkoittaa, niin mehän ollaan pohdittu tässä hankkeessa sitä, että kun sä alat niin kuin täydentämään tai muuntaa kouluttamaan itsensä, niin pitääkö siitä saada joku sellainen julkisesti tunnustettu sertifikaatti tai osoitus siitä, että sä oot läpäissyt sen, vai miten te näette sen, että kuinka tärkeää se on niin kuin jotenkin tavallaan niin kuin antaa virallinen leima tälle täydennys- tai muuntokoulutukselle? Ja aloitetaan nyt vaikka Matsista. Joo, no siis jonkin asteinen paperihan siitä pitää saada siitä jatkokouluttautumisesta tai muuntokouluttautumisesta. Missä määrin sen tulee olla ihan sertifikaatti ja maksullinen sertifikaatti, se on jossain määrin pikkasen hankala kysymys, jos katsotaan eri yritystyyppejä, eli siinä miten me pystyttäisiin korkeakoulujärjestelmänä palvelemaan niin suuryrityksiä kuin pien- ja keskisuuria yrityksiä. Eli jos siirrytään hyvin pitkälti siihen, että ne on maksullisia sertifikaatteja, niin nämä pienet yritykset saattaa jäädä paitsioon aika pahastikin, jopa niinkin, että ne lakkauttaa toimintansa. Ja semmoista tilannetta me ei saataisi aiheuttaa, että pienyritykset täysin lopettaa toimintansa johtuen siitä, että me hinnoitettaisiin sertifikaattia liian korkealle. Eli tässä tulee vähän tämmöinen vaikea tasapaino. Painettelu siitä, että missä määrin saadaan julkista rahoitusta näille jatkokoulutuksille, muuntokoulutuksille niin, että se voi olla kutakuinkin maksutonta työntekijöille ja pienyrittäjille ja missä määrin sitten mennään maksullisiin koulutuksiin. Yksi kritiikki on muun muassa tullut kentältä nyt nämä viimeiset 10 vuotta siitä, että varsinkin nämä pienet ja keskisuuret yritykset niin on joutunut vähän hankalaan tilanteeseen jo FISE-todistustenkin kanssa nimenomaan sen takia, että se on pienelle yritykselle aika iso raha kuitenkin, vaikka se isolle yritykselle ei ole iso raha, se muutama satalappunen tai tonni yhdestä sertifikaatista jo. Joudut Villeen voi jatkaa. Joo, tästä onkin hyvä. Näin ison yrityksen edustajana jatkaa, niin siis hyvä huomio, mikä välttämättä aina niin kuin meilläkään ei tietysti näy, että me ollaan, tai niin kuin osata ajatella välttämättä riittävästi. Että totta kai me ollaan iso yritys ja meillä on niin kuin, paljon mahdollisuuksia erilaiseen sisäiseen koulutukseenkin ja sitten myös maksaa meidän työntekijöiden koulutuksesta, mutta ihan jo pelkästään sun puheenvuoron pohjalta on helppo todeta niin, että jos jotain subventiota valtiovallan suunnalta niin kuin kohdistetaan sitä sitten nyt näihin pienempiin yrityksiin, että meillä kyllä, että pohdin niin kuin alkuun näitä kysymyksiä, mitä oli tässä vähän ennakkoon saatavilla, että tarviiko valtiovallan tukea niin kuin meidän kouluttamista, niin no ei nyt oikeastaan ihan hirveästi, että meillä on niin jäätävä työvoimapula, että me koulutaan itse niin kuin omia tekijöitämme niin kovaa vauhtia kuin vaan ikinä pystytään, ja siinä mielessä tavallaan se itsessään jo se markkinanimu on niin kova, että ei meille niin kuin koulutustukea sillä tavalla yrityksenä ole tarve saada, mutta pienemmille yritykselle varmasti, ja sitä on syytä miettiä. Kiitos. Sitten Antti. Joo, mä otan nyt vähän koppiin noista, mitä Mats ja Ville sanoi tässä FRE-hankkeessa, mitä Tapio on tuossa mainostanut, niin me tehtiin tarvekartoitus Uudenmaalla työskentelevistä energia-alan yrityksistä, ja yrityksiä on paljon, ja suurin osa niistä yrityksistä on pieniä tai mikroyrityksiä. Tässä tulee myöskin niin kuin tässä koulutuspuolessa se esiin, että miten tällainen niin kuin muutaman hengen firma niin yhtäkkiä lähettää ihmisiä koulutettavaksi pariksi päiväksikään. Et se on varmasti yksi haaste. Sitten tässä samassa tarvekartoituksessa ilmeni myöskin, että erityisesti nämä, niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, suorittavalla asteella olevat työntekijät, niin he arvostaa selkeästi enemmän näitä erilaisia oppimismerkkejä tai miksikä ikinä niitä kutsutaankaan kuin heidän esimiehensä, koska he näkevät sen suurena kannustimena, että he voivat niin kuin merkitä tähän CV:seensä, että he ovat niin kuin käynyt tällaisen kurssin, että se on niin kuin motivoiva vaikutus. Jo, että sen ei tarvitse olla mikään sertifikaatti, mutta joku sellainen tunnustettu merkintä selkeästi kannustaa kouluttaa itseänsä enemmän. Ja sitten tietysti, että jos tulee ajankohtaiseksi esimerkiksi työpaikan vaihto, niin sitten potentiaalinen uusi työnantaja tunnistaa tämän merkinnän kanssa. Mutta oli mun mielestä tosi tärkeä huomio Matsilta, että niin kuin
näitä yrityksiä on monta eri kokoluokkaa, että on suuria, mutta sitten on ihan niin kuin yhden kahden hengen energia-alan yrityksiä, joilla on siis ihan erilaiset mahdollisuudet kouluttaa itseänsä ja henkilökuntaansa. Ja jos voisin sen verran vielä kommentoida, mä en tullut kommentoineeksi sitä sertifikaattia, niin liputan kyllä sen puolesta, koska on niin kuin tärkeää, että pystyy tavalla tai toisella osoittaa sen niin kuin koulutuksen niin kuin, tavallaan laajuuden ja sen oman osaamistason. Ja jos sitä saa vähän jatkaa vielä, niin tosiaankin silloinhan tulee kyse nimenomaan siitä, että pitää niin kuin, saada aikaiseksi markkinoilla jonkinlainen yhteisymmärrys siitä, että mitä eri moduuleja löytyy, miten ne paketoidaan ne moduulit, niin että työnantajat kanssa tietää sitten, että tämä todistus tai sertifikaati tästä, niin se sisältää suurin piirtein noin, jotka vastaa tähän tarpeeseen. Ja riippumatta se, että mikä toimija siellä antaa sen niin kuin jatkokoulutuksen, niin saisi ne paketoitua kutakuinkin samoilla nimillä, niin että sitäkin kautta tulee niin kuin sitä, että siellä jatkokoulutuksella tulee markkina-arvoa siellä työnantajienkin silmissä ihan selkeästi. Ja vielä haluaisin kyllä nostaa myös, että ihan elintärkeää meille korkeakouluillekin on kyllä tämä kehitystyö, mitä tehdään yhteistyössä sitten nimenomaan taas näiden suurten yritysten kanssa, koska teillä on eri tapaa resursseja olla mukana siinä niin kuin kehitystyössä, konseptien kehittämisessä mukana, että siitä eri toteen muun muassa Granulle suuret kiitokset, että olette olleet näin aktiivisia talotekniikkapuolella, että ollaan pystytty kasvattamaan sitä tarjontaa Suomessa. Joo, kiitoksia tästä. Tuo itse asiassa piti tässä mainitakin siis sillä, että se on pikemminkin meillä niin päin, että me rahoitamme koulutusta, niin kun, jotta muutkin tai ala menisi eteenpäin ja luotaisi mahdollisuuksia koko alalle kehittyä. Meillähän myös työelämäprofessoreja löytyy niin Aallosta kuin täällä Tampereen yliopistosta talotekniikka-alalta. Ihasalo Heikki on työelämäprofessorina tuolla tosiaan Smart Buildingin puolella Aallossa ja Pia Sormonen sitten täällä Tampereella talotekniikan parissa. Ja jos jonkinnäköistä talotekniikan ympärillä tapahtuvaa niin kuin kehittämistä, niin tehdään. Mutta joo, jatketaan seuraaviin aiheisiin. No niin, nyt siirrytään tästä keskenäisen kehumisen kerhosta tuossa seuraavaan tähän asiaan. Ja nyt me jonkun verran niin kuin, puututtiin siihen, että meillä on niin kuin hyvin erikokoisia yrityksiä ja niillä on hyvin erilaiset niin kuin mahdollisuudet panostaa tähän koulutukseen. Ja tässä hankkeessahan on ajatuksena se, että ne olisi tarpeeksi pieniä paloja, että ne ei niin kuin vie puolta vuotta eikä nyt vie kuukausiakaan, vaan menee vielä vähän pienempiä aikia. Niin me ollaan myöskin pohdittu sitä, että mikä mahtaisi olla se niin kuin porkkana tai kannustin niille pienemmille yrityksille siitä, että ne antaisi työntekijöiden tai sitten se joku yksinyrittäjä itse käyttäisi omaa aikaansa tähän, niin oletteko te sitä mieltä, että tämä nykyinen markkinatilanne ja tavallaan se osaajapula on riittävä kannustin vai onko siinä, että sen täytyy saada jonkunmoinen niin kuin porkkana ja mikä se voisi olla tai tukielementti, niin aloitetaan nyt Antista, kun tämä toinen pää on täällä puhunut äsken niin paljon. Joo, no tokihan tämä markkinatilanne osaksi mahdollistaa sen, että yritysten on niin kuin mahdollisuus tai niillä on kiinnostus kouluttaa itseänsä enemmän niin kuin tukemaan tätä energiasiirtymää, mutta niin kuin kuten tässä jo edellisessä puheenvuoroissa tuli ilmi, niin resurssit on rajalliset ja niin kuin se olisi niin kuin hyvä, että olisi joku sellainen esimerkiksi tuki-instrumentti, millä pystyttäisiin tukemaan nimenomaan pienten ja mikroyritysten kouluttamista. Nyt Mats. Joo, ja sitten jos katsoo nyt tätä ehdotusta uudeksi rakennuslaiksi, niin se saattaa olla, että tämä keskustelu porkkanoista poistuu itsestään siinä, että se tulee pakkona keppinä kuitenkin, kun nämä, mutta porkkanoita, niin ehkä lähinnä just se, että nämä moduulit, mitä annetaan jatkokoulutuksia, että ne tulisi riittävän pitkälti standardisoiduiksi, eli niin kuin työmarkkinat tunnistaa nimenomaan sen lisäarvon juuri siitä moduulista. Se ehkä auttaisi jossain määrin. Sitten jos siihen jotain rahallista porkkanaa yrittää rakentaa, niin se saattaa olla, että se menee niin vaikeaksi sen rakentaminen, että siinä menee enempi aikaa sen rakentamiseen kuin siihen hyötyyn, mitä siitä tulee. Et mä luulen kyllä ehkä pikemminkin siihen, että nämä paketit pitäisi saada niin kuin selkeiksi, mitä ne sisältää, että se kertoo sen lisäarvon. Ja tosiaankin, kun määräykset ja lait muuttuu, niin
enempi ja enempihän se tulee kepin kautta sitten näille pienemmille yrityksille, että ne pakostakin joutuvat jatkokouluttautumaan. Sitten on toinen osa tätä keskustelua on sitten ehkä myös se, että miten niinku eri, taas jos katsotaan niinku rakennusalaa ja kiinteistöalaa, että miten nämä asiakkaat siellä osaa tilata töitä miltä yritykseltä, jotta ne saa nämä toimenpiteet tehtyä rakennuksissaan. Ja se saattaa ehkä olla siellä päässä, kun pitäisi myös saada niinku tätä yleisosaamista, ymmärrystä energiakysymykselle, jotta nämä loppukäyttäjät osaa ja ymmärtää, tietää, mitä heidän tulisi tilata yrityksiltä. No Ville. Joo, ja mitä tuohon niin kuin itselläkin rahoituksesta tulee mieleen, niin varmaan jos johonkin niin kuin valtiovallan tukea kohdistetaan tai julkista tukea, niin just sen koulutuksen niin kuin saatavuuteen, laatuun ja just siihen, että jos meillä on joku sertifikaatti esimerkiksi tiettyjen, niin kuin, että tietyn tyyppistä, että joka todistaa sen koulutuksen käyneen niin kuin, kyvykkyyksiä, niin panostaa sit siihen sitä rahaa, että se koulutus on niin kuin tarkoituksenmukaista ja se on helposti saatavilla ja korkealaatuista kuin että suoraan tuettaisiin sit yrityksiä siinä koulutuksessa. Varmaan niin päin on parempi. No sitten seuraava keskusteluaihe mun mielestä menisi vähän siihen, että tässä on pitemmän aikaa ollut ja sittenkin mukana ja tässä aika pitkän aikaa painiskeltiin sen ongelman kanssa, että tämä niin kuin energia- ja talotekniikka-ala niin kuin ei kiinnosta oikeasti niin kuin ihmisiä yleisesti ottaen. Ja nyt tässä viime vuosien aikana, kun on bensan hinnasta on keskusteltu ja sähkön jakeluhinnoista on keskusteltu ja on sitten kaukolämmön hinnasta ja nyt on ollut viimeksi ollaan puhuttu sähköhinnasta ja sen riittävyydestä, niin onko teillä niin kuin jotain, niin kuin allekirjoitatteko te sen väitteen, että energia- ja talotekniikka-ala ei ole niin kuin houkutteleva, on yksi juttu. Ja toinen on sitten, jos se ei ole, niin mitä meidän pitäisi tehdä, että me tavallaan niin kuin saataisiin myös sitten nämä ihmiset innostumaan siitä, että tässä on erittäin kiinnostava ala, johon kannattaa tulla. Ja jos haluaa jotain tehdä tämän niin kuin energiasiirtymän ja ilmastonmuutoksen estämisen kannalta, niin tämähän on just se ala, missä sitä tehdään kaikista parhaiten. Niin aloitetaan nyt vaikka välillä sitä Villestä sieltä. All right. Ja tähän mä vastaisin, niin kuin, että kyllä ja ei. Siis se mikä niin kuin mun mielestä on ihan törkeen siistiä, mitä on tapahtunut jo joku noin 10 vuotta sitten, ainakin Aalto-yliopistolla, niin energiatekniikan niin kuin sisäänpääsyrajat nousi voimakkaasti. Eli se energia sinänsä niin kuin rupesi kiinnostamaan jo silloin, ja se on näkynyt myös ihmisissä tavallaan, ketkä tulee meillekin töihin, niin sieltä löytyy niin kuin tavallaan niin kuin aivan niin kuin huippu. Toki löytynyt aiemminkin, mutta niitä huipputyyppejä on enemmän. Mutta se on ehkä enemmän koskenut sitä niin kuin energiateeman alla. Mutta sitten jos me puhutaan niin kuin talotekniikasta, niin se, mikä taas sitten on siistiä, on se, että nyt kun on puhuttu tästä energiamurroksesta, sähköhinta ja energiahinta on noussut niin kuin julkiseen keskusteluun, niin yhtäkkiä niin kuin talotekniikka rupeekin olemaan jos aika monessa niin kuin lehtijutussa läsnä. Ja sillä on tietysti se on omiaan nostamaan niin kuin alan kiinnostavuutta, mutta ehkä se, mikä oma semmoinen niin kuin gut feeling on, että se talotekniikka ei ole kyllä niin kuin isoin massoin sillä kiinnostunut, eikä sitä mitenkään nähty niin kuin seksikkäänä alana, mutta sitten jos me ajatellaan nyt tosiaan näitä tulevaisuuden haasteita, meillä on niin kuin megatrendejä, niin kuin ilmastonmuutos, nyt on tämä energiakriisi, joka on tietysti ilmastonmuutoksen kanssa aika lähellä, sitten meillä on digitalisaatio ja sitten me yhdistää kiinteistöt. No milläs me ratkaistaan kiinteistössä näiden megatrendien ongelmat? No talotekniikalla. Et se on niin kuin, ja sisäilmaolosuhteet esimerkiksi me ajatellaan, se on niin kuin iso kysymys. No talotekniikalla sekin ratkaistaan. Eli me ollaan aivan niin kuin megatrendien keskiössä näillä kaikella, mitä talotekniikka ympärillä tehdään, niin onhan se niin kuin asia, joka, että jos ei se vielä kiinnosta, niin pikkuhiljaa ihan varmasti rupeaa kiinnostamaan. Kiitos. Antti. Okei. Joo, mä en kanskaan pysty ihan täysin allekirjoittamaan, että energiatekniikka ei kiinnosta. Mä kokesin, että insinöörialat ei yleisesti kiinnosta tarpeeksi nuoria, mutta ainakin metropoliassa niin energiatekniikka on yksi suosituimmista tutkinnoista hakijoiden suhteen, mikä nyt toki sitten näkyy sitten tuolla kentälläkin sit myöhemmin. Ja sitten mietin just tätä, että kun tämä on hirveän poikkitieteellinen ja monialainen tämä energia-ala, että tavallaan, että pitäisi pystyä myöskin näihin muihin tutkintoihin
jotka ei välttämättä ole insinööritutkintoja ollenkaan, niin tuomaan niin kuin näitä kestävän kehityksen energiasiirtymän asioita, koska niin kuin sen tyyppisiä osaajia varmasti tarvitaan kans tulevaisuudessa. Ja onhan se nyt ihan selvää, että just tällä hetkellä, mikä näkyy myöskin täällä messuilla, että tässä on Svekon, että palkkaamme heti 100. Kymeki. Ja Ville sanoi, että he palkkaa kans, että tämä on vähän tämän kilpahuuto osaajista. Ja mun mielestä tässä on myöskin tosiaan ollut hienoa se, että niin kuin yritykset on ollut hyvin vahvasti tukemassa tätä meidän opetuksen kehitystä tässä hankkeessa ja muutenkin. Mutta niitä osaajia vaan tarvitaan hirveä määrä just tällä hetkellä ja todennäköisesti tulevaisuudessakin, että niin kuin kaikki keinot käyttöön. Eli mä palaan siihen, oliko se nyt ensimmäinen kysymys vai toinen kysymys, missä mä niin kuin sanoin, että täytyisi niin kuin pystyä haaliin aika laajalta sektorilta ja just silleen, että pitää niin kuin sähköpuolen ihmisillä opettaa LVI-asioita ja päinvastoin, että tulee niin kuin sitä monipuolisuutta, ettei niin kuin olla siellä niin kuin omassa siilossa sen osaamisen kanssa myöskään talon sisällä tai ylipäätänsä tuolla kentällä. No, ne mats. Joo, sitten jos katsoo, siis tosiasia nyt nykytilanteessa on tämä työvoimapula nimenomaan talotekniikan osaajista. Mä kyllä näen aika selkeän yhteyden sille, että talotekniikka 90-luvulla ja 2000-luvun alussa ei ollut niin kiinnostava. Sen näkee myös ihan opiskelupaikoista, mitä löytyy talotekniikkapuolelta yhä kanssa, että se on ollut ei niin kiinnostava silloin. Mutta toisaalta tosiaankin tämä ilmastokysymysten ja ympäristökysymysten kiinnostus, sanotaan tietoisuuden lisääntyminen viimeiset 10 vuotta yhteiskunnassa ja sitä kautta kiinnostus. Ja en voi olla mainitsematta tätä uutta tulevaa rakennuslakia nyt taas jopa sekin, niin sehän siinä mielessä aiempi maankäyttö- ja rakennuslaki on ollut laki rakentamista varten, niin nyt yhtäkkiähän me saadaan rakennuslaki Suomeen, jonka yksi päätavoitteista on ratkaista Suomen ilmastokysymykset vuoteen 2035 saakka, niin sehän myös selkeästi taas osoittaa sitä, että rakentaminen ja talotekniikka osana sitä niin on tullut ihan eri rooliin yhteiskunnassa nyt viimeiset ihan 1-2 vuotta, kuin mitä se on ollut vielä 10 vuotta tai 15 vuotta sitten. Että mä näen selkeää toivoa kyllä sille, että kiinnostus tulee ratkaisevasti nousemaan talotekniikkaa kohtaan, kun laaja yleisö alkaa nimenomaan ymmärtämään sen, että se on talotekniikan kautta yhdistettynä järkevään rakentamiseen, jolla nämä suurimmat ilmastokysymykset pystytään ratkaisemaan useimmissa Euroopan maissa esimerkiksi. Se on just näin. Ja me itse asiassa tuohon liittyen, niin me tehtiin hiljattain kysely niin kuin kiinteistörakennusalan päättäjille siitä, että mikä on niin kuin talotekniikan rooli nyt ja erilaisia kysymyksiä siitä, että miten niin kuin talotekniikan rooli heidän mielestään tulee niin kuin muuttumaan, niin oliko niin, että reilu 90% vastaajista sanoi, että talotekniikan merkitys tulee kasvamaan. Eli myös kiinteistörakennusalalla päättäjät näkee sen laajasti, että tämä talotekniikan rooli on tulossa. Ja se, mikä tietysti meillä on myös, jos ajatellaan niin kuin talotekniikka-alaa, niin mikä on niin kuin myös harjoiteltavaa siinä mielessä, koska niin kuin, tyypillisesti ja rakentamisessa niin pääurakoitsija ja tietyllä tavalla rakentamisen osaajat ovat se, jotka ovat niin kuin vieneet niitä hankkeita ja ovat tavallaan auktoriteetin asemassa siinä rakentamisessa. Ja nyt kun talotekniikan rooli kasvaa, niin myös talotekniikka-alan pitää uskaltaa nousta sinne niin kuin, ja kantamaan sitä vastuuta ja ottamaan roolia niin rakentamisessa kuin kiinteistöjen ylläpidossa, eikä vaan niin kuin, nöyrästi tehdä sellaisia asioita, joita joku toinen ohjaa. Eli meille myös tosi tärkeää, että nostetaan omaa häntäämme ja myös koulutuksessa panostetaan siihen, että talotekniikka-alalla on niin kuin, kykyä ottaa ja kantaa vastuuta. Mä komppaisin nimenomaan, siis talotekniikka-alan on syytä nostaa sitä omaa häntää vielä enemmänkin. Se oli tosi hyvä tutkimus tämä, jonka saitte teetettyä, ja kun tuli ulos tässä, onko siitä viikko tai kaksi sitten? Viikko sitten. Mä veikkaisin aika voimakkaasti, että se saattaa olla teidänkin yrityksen somevirrassa yksi niitä uutisista, jotka on saanut eniten laikkeja. Näin taitaa olla. No, mun on pakko keskeyttää. Nyt te olette sitä mieltä, että tämä on kiinnostava ja on paljon opiskelijoita ja tapahtuu paljon, mutta kuitenkin koko ajan on ollut tämä työvoimapula, niin nyt se ei oikein niin kuin
nämä kaksi todellisuutta ei oikein kohtaa. Niin mä ohjaisin nyt tätä keskustelua vähän siihen, että koska se mitä tässä on niin kuin aikaisemminkin itse on kuullut ja sitten tässä hankkeessahan kanssa selvitettiin, niin on se, että nyt haetaan aika paljon tällaista niin kuin laaja-alaisempaa osaamista. Että sun ei pidä pelkästään olla myyjä, vaan sulla pitää olla aika paljon sitä teknistä osaamista ja toinen on sitten, että siinä teknisessä osaamisessa niin se ei enää riitä, että sä oot niin kuin joku LVI-asentaja, vaan sun pitää ymmärtää yhtäkkiä jostain sähköasennuksista jotain. Ja tähänhän liittyy sitten se, että niin kuin minkä Mats nosti esiin, niin on se, että tämän ystävämme EU:n, siis olen EU:n vahva kannattaja, niin sieltähän sääntelyhän tuo aika paljon on tuollut niin kuin tavallaan tänne Suomeen niin kuin tätä tavallaan niin kuin energiatehokkuuden parantamista, uusiutuvan energian niin kuin osuuden kasvattamista ja samoin myös näitä erilaisia niin kuin älykkyysvaatimuksia rakennuksille. Ja sitten taas tulee, että seuraavaksi saattaa pitää olla näitä tavallaan just näitä osaamisvaatimuksia, jotka Suomessa on niin kuin aika lapsen kengissä. Ja sitten vielä, että nämä teknologiat, mitä me käytetään, niin nämähän kehittyy koko ajan ja niitä tulee vähän uusia, mutta erityisesti ne kehittyy. Niin miten tässä niin kuin tällainen tavallaan, on se sitten joko tutkintokoulutus tai täydennyskoulutus ja jatkokoulutus, niin miten siinä pysytään siinä vauhdissa mukana? Aloitetaan nyt vaikka Antista, sä oot sen verran pohtivan näköinen, että sulla oli vastuu sen valmiina. No se mun mielestä tarkoittaa sitä, että se opetus tai se koulutus pitää tuoda kaikkien saataville ja se pitää tuoda tarpeeksi helposti. Eli tuossa Frey-hankkeessahan me ollaan panostettu tosi paljon palvelumuotoiluun, mietitty sille, että miten niin kun sä pystyisit vaikka joka kahvitauolla kouluttamaan itsensä vähän enemmän tai, ja miten sä voisit niin kun hyödyntää niin kun sun kännykkää siinä, että sä niin kun selaat näitä niin kun osaamiskomponentteja, mitä me ollaan rakennettu. Sanotaan nyt sille, että tässä pitäisi yhdistää kaikki mahdolliset voimat, että pitäisi yhdistää tämä uusi pedagogiikka, mikä korona-aikana kehittyi harppauksin, että jos koronasta jotain hyvää seurasi, niin oli sille, että kaikkien piti opetella se, että miten sä koulutat ihmisiä etänä. Ja se on hämmästyttävän paljon kehittynyt tässä viime vuosina. Lisäksi pitää luoda kansainväliset verkostot. Lisäksi pitää ymmärtää, että yrityksillä on ihan älyttömästi hyvää materiaalia. Pitäisi tuoda ne jotenkin yhteen ja pitäisi pystyä avaamaan nämä osaamisympäristöt. Ei ainoastaan tutkintokoulutukseen, ei ainoastaan olemassa olevien asiantuntijoiden kouluttamiseen, vaan käytännössä ihan kaikki, että saataisiin lisää tällaista interaktiivisuutta ja lisättyä myöskin sitä kiinnostusta alaa kohtaan. Mahdollisesti joku saa sellaisen herätyksen, että minähän haluankin energia-alalle. Että itse muistan joskus 80-luvun lopulla niin näin kuvan tuulimyllystä ja mietin, että tähän vaikuttaa kiinnostavalta. Ja mä käytännössä koko urani on sen yhden mielikuvan perusteella luonut. Tokihan siis siinä kesti se 30 vuotta, että se konkretisoitui, mutta silti. Joo, kiitos. Odotta Mats. Joo, sitten mä näkisin kanssa tämä yleinen käsitys jatkokoulutuksesta, muuntokoulutuksesta, niin sen tulee ehkä jossain määrin kanssa muuttua siihen, että siinä missä todetaan rakennusalalla, että se monen eri alan ymmärtäminen, siis sähkön, automaation, talotekniikan ja rakentamisen ymmärtämisen yhdessäkin henkilössä, niin se tulee korostumaan yhä enemmän. Eli niin, että mä veikkaan, että insinöörit 10 vuoden päästä, niin meillä alkaa olla aika paljon semmoisia, joilla on ainakin kahden alan riittävät pätevyydet, jotta hän voi yhdistää sen osaamisen siellä projektissa. Eli esimerkiksi sekä rakennesuunnittelija että talotekniikkasuunnittelija, taikka niin sähkötaustalta lähtenyt opiskelemaan myös talotekniikka-alaa ja niin poispäin. Eli nimenomaan se, että käsite muuntokoulutus ehkä pitäisi muuttua niin, että tässä puhutaan pätevyyksien ja osaamisen laajentamisesta, ei niinkään, että muutetaan yhdeltä alalta toiselle, vaan nimenomaan niin, että laajennetaan niin, että osataan molemmat alat riittävän hyvin, jotta niissä käytännön projekteissa sitten saadaan ne hyödyt niille rakennuksille ja projekteille siitä molempien
kaikkien kolmien osioiden ymmärtämisestä riittävän hyvästi, jotta nämä kokonaishyödyt tulee esille. Joo, en voisi olla enempää samaa mieltä ja ehkä nostaisin tuohon lisäksi vielä semmoisen tavallaan koulutuksen osa-alueen, joka ei ehkä vielä riittävästi, en kyllä niin hyvin tunne koulutusohjelmia, mutta mun mielestä ei näy, niin, eli puhuin aikaisemmin tuosta systeemiosaamisesta. Ja tässä on ehkä mun mielestä, mistä löytyy niinku analogiaa, niin me ajatellaan, että meillä on niinku tämmöinen niinku data-arkkitehtuuri. Jos me rakennetaan jotain datahallintaympäristöjä, niin siellä on data-arkkitehti, joka miettii sen, että minkälaista erilaisista komponenteista se niinku datahallinta kokonaisuus muodostuu ja miten ne järkevästi linkittyy toisiinsa ja miten data virtaa eri järjestelmien välillä ja tukee eri järjestelmien toimintaa. Niin tässä on ihan niin kuin suora analogia energiajärjestelmiin ja kiinteistön niin kuin taloteknisiin järjestelmiin. Eli me tarvitaan myös tämmöistä tavallaan niin kuin järjestelmäarkkitehtuurikoulutusta alalle. Eli mä en tarkoita, että kaikkien pitää tätä koulutusta käydä, vaan pitäisi tunnistaa myös ja rohkaista ihmisiä tunnistamaan itsessään niitä osaamisen alueita. Eli osa ihmistä on semmoisia, jotka tykkää mennä yhteen tiettyyn aiheeseen tosi syvälle ja toista vähän enemmän generalisteja ja katsoa niin kuin kokonaisuuksia. Niin tukee myös niin kuin näitä tämmöisten erityyppisten ihmisten vahvuuksia sitten tämän koulutuksen kautta. Korot, kiitos. Meillä alkaa kohta aika loppuun, niin mä ajattelin, että me tehdään tällainen pieni loppuhuipennus ja mä käytän itteeni esimerkkinä siinä, että niin kun jotkut musta sen tietääkin, mutta ei kaikki. Nyt moni useampi tietää sen, että mähän taustaltani on IT-konsultti. Tein sitä yli 20 vuotta en ymmärtänyt energia-alasta mitään sen enempää kuin, että maksoin sähkölaskuja ajallaan. Ja jostain kumman syystä mä sain herätyksen ja hankin aurinkosähköjärjestelmän vähän yli 8 vuotta sitten. Ja sen jälkeen niin yhtäkkiä olen muuntokouluttanut itseni työn ohella siihen, että mä oon mukana nyt vaikka valmistelemassa lakimuutoksia vaikka jostain energiayhteisöistä. Ja niin mulle se sattui tavallaan niin kuin vähän vahingon kautta, mutta musta tuntuu, että jos me jatkettaisiin tällaisella tavalla, niin meidän tämä osaamistarve ja tämä tarjonta niin ei oikein ole niin kuin kohtaa. Et mikä teidän mielestä olisi niin kuin tavallaan sellainen niin kuin nopea ja tehokas tapa tavallaan niin kuin saada sitä herätystä aikaan, että me saadaan tämä osaamispuula niin kuin paikattua ja hoidettua? Helppo kysymys, ja sen teki teidät on tähän valittu. No niin, aloitetaan nyt taas vaihtajaksi vaikka Matsista. Ehkä meidän pitäisi pikkasen enemmän sallia nimenomaan näitä vahinkoja, joita säkin tässä just kerroit. Mä luulen, että tämmöinen kokeilevampi ehkä kulttuuri yleensä uuden kokeilemiseen ja lähinnä uusien asioiden, tai asioiden yhdistäminen uudella tavalla. Mä komppaan vahvasti tätä ideaa just näistä tietokanta-arkkitehtuurista, tai millä nimellä se nyt sit pitäisi käyttää, mutta systeemiarkkitehti, koska kyllähän niinku tämä rakennuksetti tulee yhä vaativimmiksi nimenomaan systeemiensä osalta. Et ehkä tässäkin pitäisi löytää taas riittävän myyvä nimi, millä saadaan tota alaa ja kehitettyä eteenpäin. Pikkasen mä ehkä pelkään käyttää sitä arkkitehtisanaa siinä, koska sillä on niin vahva konteksti eri asiaan Suomessa ennestään, mutta ilman muuta se, että tätä häntää pitää nostaa enempi itse ja tuoda uusia konsepteja, sallia näitä vahinkoja ja katsoa, mihin ne johtaa, koska useimmiten ne parhaat ideat tulee sieltä vahingoista. Olet Ville, ja muistakaa, että näette, että on kello meillä, mitään tässä kello raksuttaa. Mä yritän olla nopea, mutta joo, toi arkkitehtisana on, myönnän kyllä, kerran erään asiakkaan kanssa tästä data-arkkitehtuurista keskusteltiin, hän vastasi minulle, että arkkitehtuuri on rakentamistaidetta, niin joku muu nimi voi ehkä olla parempi, vaikka system designer tai mikä ikinä se onkaan, mutta mihinkähän mä olin muuhun vastaamassa, johonkin varmaan... Kiitä osallistumisesta. Jos mä vaikka kiitän. Niin, että pääsin mukaan. Kiitos yleisölle ja hyvästä keskustelusta panelisteille. No niin, Antti, sulle kello käy. No, hirveä stressi päällä, pitäisi sanoa jotain viisasta tähän lopuksi muuta kuin kiitoksia. Mutta alahan on hirveän kiinnostava. Mä en niin kuin tajua, että miksei se kiinnosta ihmisiä laajemmin kuin mitä se kiinnostaa nyt. Tässä on varmasti se... juttu, että niin kuin pitäisi yhdistää ne voimat ja miettiä oikeasti, että miten, niin kuin, että mikä se on se
mikä saa ihmiset tikittämään, että onko se se, että katsotaan, että oho, että sähkölaskuhan vaan kasvaa ja kasvaa, että nyt on, täytyy tehdä jotain, että rupeanpa nyt itse tekemään jotain, vai mikä se juttu on, tai onko se, että rupeaa tulee hellekeseen ja rupeaa tulee tulvia ja tulee ties mitä loppujen lopuksi, niin että onko se se asia, mikä sitten motivoi ihmisiä tarpeeksi. En osaa sanoa, mä oon väärä henkilö sanoa, kun mua on kiinnostanut tämä ala aina. No niin. Kiitos. Kiitoksia osallistujille.